Joo, eli moro vaan kaikille. Se on Apinanaama täällä pelaamassa Unturnia Gamerin kanssa. Eli siis tästä me tullaan tekemään tämmöstä niinku multiplayeria. Eli me ollaan nyt vähän niinku hankittua valmiiksi kamoja. Hei muuten, tiedätkö mitä mä löysin täältä äsken? No. Mä löysin täältä tämmösen mining häti. Tai itse mining helmet. Mulla on 10 HP. Aha. Tuutko vähän auttaa? Heti kun mä löytäisin sut. Voi! Jos mä nyt kuolen, mä hakkaan itteni. Et nyt ihan oikeesti kuole. Voi fuckia, nyt juostaan. 10 HP, 24% nälkää. 29% janoa, sit jotain muut paskaa. Ei ole täällä, voi paska. Ei vittu, juokse! Et ihan oikeesti juokse. Yhtä asiaa pyydän, juokse! Pitää mennä veteen. Karkuun. Missä sä oot? Sillä on. Sä oot aina jossain muualla. Ainakin täällä piti olla siltä. En näköjään on. Onks täällä yö vai päivä? Päivä. Ai jaa, mä en tiedä, kun mulla on 10 HP. Niin se se menee harmaaksi. Ihan. Spawnasin jonnekin kaupungin viereen. Zombi on mun perässä. Mä käytti auto. Ok. Otetaan kunnon zombit on. Tuolla on hieno auto. Päästäkää mut sinne. Ihan. Pitää päästä autoon. Meidän muuten tänne makaa hetkeksi niinku maahan. Et mun heltti mä se vittu enää puhuu. Huolta aamu. Kuolit sä? Ei. Tuolla on gas station. Oot sä varma, että se toimii? Siinä olisi paras toimia. No en mä ota sitä riskiä. Voi hemmetti. Täällä on ranta. Mut se backpack olisi kyllä ihan kova sana. Oikeesti. Ei pitää päästä pois. Täällä on hienompi auto. Pääseekö tuo paloautoon? Mä uskon, että kaikki autoihin, mitkä liikkuu, niin pystyy menemään. Jes, mä otin hienomman auto. Miksi tänne spavnaa aina uusi auto, kun mä otan yhden auton? Täällä on pinkki auto. Pitää mennä sinne. Mä nyt jää hetkeksi tähän. Mä sit varmaan nopeutan tän kohan. Tänne mun pitäis. Joo, mä nopeutan tän. Tai sit mä vaan kuuntelen tota sun sound-liikkeäs. Sekin on ihan kiva juttu. Ihan täyttä kusta. Pitäis jotain marjoja, jotka auttaa mua regineen. Meillä olisi joku täällä keskellä ei mitään on pöytä. Onks nyt tulos yö? On. Ja nää rikkoo auton. Yes. Hyvä, rikkokaa se. Achievement unlocked. Chess. Tuu pelaa shakkia. Come to play chess with me. Sinne räjähti sekin auto. No niin, missä mun pinkki auto on? Voi paska. Älä sano, että ne huomas mut. Piiloutukaa. Ne ei huomaa mua, jos mä oon piiloutunut. Jätinköhän mä sen tänne? Siinä oli eniten bensaa. Nyt ne on rikkonut sen. Nyt mä kyllä kostan teille. Äläkää koskea muhun. Onks nyt tulos yö? Oh. Jep. Mä oon jossain puskan sisällä. Onks sulla mitään pillereitä, mitkä auttaa? Voi paska. Ei ainakaan tässä pelissä.
Ei mä kyllä usko, että sulla on oikeassa elämässäkään mitään pillereitä. Pilsui. Niin, nyt mä en enää koita hyppää tiipiin yli. Miksi? En mä tiedä. Meneekö vähän oudoksi? Täällä on niin paljon esineitä. Mä lopetan tää siitä varmaan, jos mä kuolen. Nää rikkoo tän auton taas. Nää niinku syö tätä autoa. Nom nom nom. A car. I think it would taste good if I eat a car. Ei I will mitä? break the chest table. Oja. Jokainen auto. Onks sul bonjour-klippejä? Ai, crème bonjouri, ei. Ei vaan bonjour-klippejä. Mä ostan Red Berries, ei mä syön niitä. Equip. Se regene helttiin, voi paskaa. Mene nyt sinne vuoren päälle. Miten mä pääsen pois veden läheltä? Tää on pikku saari. Tuleeko Haalen killeri tänään pelaa? Mä uskon. Jossain illalla. Sano, että se ei varmaan tuu. Se ei tuu koskaan. Ihan oikeesti ei tuu melkein koskaan. Ei ainakaan kouluaikana. Ehkä viikonloppuna. Se on yksi vituttavin asia, että koulu on alkanut. Taas Kanada-armeijaa. Oot varma, että se ei ole se lentokenttä? Onko se? Täällä on Kanadan liput. No niin, nyt mennään ottaa vähän tavaraa täältä. Mennään varastaa kanadalaisilta kamaa. Mä vaan juoksen pakoon. Kun mä täällä olisi helikopteri. Mä olisin lentokone, mutta sitä ei voi... Auto. Päästäkää mut autolla. Mistä tiedät, että sitä lentokoneet ei voi lentää? Mä koitin. Oot varma, että tota ei pysty? Mitä? Ai, Pistä sitä niitä tiedän. ääniä vähän hiljemmalle. Joo, ihan just. Nyt! Toi mä pännin sut tästä. Noin. Kuuluu vieläkin. Noin. Niin takas sinne peliin tänään. Mä rikkoo tää auto. Tää on Kanada-armeija. Ihan puita. Tällä hetkellä sä saatat vihaa kaikkea. Kaikkea mihin mä törmään. Eli sä törmäsit Kanada-armeijaa. Jep. Miksi? Mä testasin voiks niistä muureista mennä läpi. Joo, herää. Niin varmaan testasitkin. Miners helmet on ihan turha. Mä sen siis. Mulla onkin yönäkölasit. Haha. Night vision. Ei mua kiinnosta. Oho. Mua kiinnostaa vai jos sulla on mun Mooses mukana. Ja vitun Mooses. Se on hyvä ase. Häh? Se on hyvä ase. Millainen se on? Oisko tää airport? Enkä mä tullut takas Kanada-armeijaan. Älä itki, kakara. Mitä helvettiä, mä löysin auton. Ei, mä löysin tän paikan. Tää ei Yes. oo Kanada-armeija. Yes. Täällä on nuoria. Täällä on zombeja. Gas station. Ihan vitusti liikaa. Jos mä kuolen, mä lopetan tän episodin. Ai tän Sirisin vai? Ei vaan tän episodin, mä kuvaan seuraava episodi. Jumalauta, Tää kakarat. ois parasta. Etteet lyö mua. Etes yritä. Ei sit. Mulla on sledgehammer. Mulki oli. Okei. Missä näyttää airportti? Ei paska.
Ultra hit. Ei, mä kuolin! Täällä on jee, Fy täällä on mun fan! Joo, mä kuolin, noni. Mutta eiköhän se alkaisi olla tässä. Sanot noin vaan, kun sä kuolit. No niin. Mä just sanoin, että sit kun mä kuolin, mä ajattelin lopettaa tätä episodia. Mutta eiköhän se alkaisi olla tässä näin, niin... Kiitti kun katoitte. Katsotaan nyt. Se on mun ja Gamerin puolesta. Moro!